Hyvää huomenta ja tervetuloa mun majuviikkiin. Tänään on tiistai ja koulupäivä. Huomenta, papu. Joo, no niin, nyt mä pääsen papun kanssa lenkille. Täällä on joku 10 miinusastetta. Ihan mukavan kylmä. Joo, no niin, nyt sitten ollaan päästy jo bussipysäkille. Nyt mä vaan jään odottaa bussia, joka on yllätyksellisesti myöhässä taas kerran. Mulla oli eilen bussi kokonaan perunut ekan vuoronsa, niin eilen sitten joudun menemään 2 eri bussilla. Mut joo, seuraavaksi matka koululle. Onneksi ei bussille kestä kuin joku vähän yli 15 minuuttia. Huomenta. Nyt mä näin Kaislankin tässä samalla. No joo, nyt me ollaan matkalla kouluun. Kaisa tuli toisella bussilla, niin päästään kuitenkin aina joka aamu melkein. Samaan aikaan bussit. Jep. Mä toivon, että kuulette Kaislan, koska mulla on Airpodit päässä, mut joo. Sauttu kouluun. Joo. Nyt edelleen fanit, mä avaan Nokon aasille. Joku rapsakka. Sitten mulla on jotenkin tiilikoulussa. Niin. Ja sitten Kiitti, moi. Joo, no niin. Nyt sitten meillä on... Moi Einari, fanit. Tuu tänne videolle, jos haluat. Mutta joo. Nyt meillä on kirjansidontaa. Mä oon saanut semi-hyvin jo tehtyä. Meidän nyt pitää vetää tällaisia... Oletko ihmetellä mitä helvettiä tämä on? A5 kokoisia paloja A3. Niin joo, tässä on oma haasteensa. Sitten mun pitää vetää näitä joku 12 kappaletta. Nelli haluaisit sen mitä pitää? Joo. Salla tässä koko ajan puhuu mulle. Mä en tiedä itse kuuletteko sitä kans. Haluatko Salla tulla videolle? Tuu tänne. Pöydän toiselle puolelle. Tuu vaan. Rohkeasti vai? Kyllä. Niin, joo. Siinä näitte sauvan. Mut joo. Näet sitten.
tehdään jonkin aikaa. Teitä mä olin aikaisemmassa videossa. Niin. Toivottavasti mä oon oikeesti tupefani niin monelle ihmiselle, että toivottavasti ne nyt näkee, että Mennään mä testaisin. Joo, no niin. Nyt kuviksen tunti loppu. Nää tosiaan tuli leikattua. Sitten kans 2 tällaista vähän paremmasta paperista tehtyä kansipalaa. Ja sitten kans pahvit noihin kirjan kansiin. Et joo, mut nyt meillä on tunti. Joo, no niin. Nyt onkin jo puoli yö. Kello on varmaan 11. Pääsin nyt vasta käyttää Papua ulkona. Ja joo, ei oo kyllä tää päivä mikään hirveä sellainen niinku tapahtumarikas. Koulussa tosiaan oli joku 8 tuntia. Sitten tulin himaan suoraan. Tulin käyttää Papua. Ja sit mä en oo oikeesti himaan melkein siis mitään. Ainoa ehkä niinku produktiivisia asia, mitä mä oon tehnyt tänään on varmaan koulun lisäksi on tehnyt lumityöt meidän pihalla. Ja vaihtanut mun päiviin jonkun taustakuvan, et ei sen enempää silleen. Mut toivottavasti huomenna on ihan produktiivisempi päivä. No niin, huomenta. Nyt on tiistai-aamu. Pääsin just heräämään. Papusti tuli tänne mun huoneeseen. No hyvää huomenta mulla. Joo, no niin, nyt pääsin Papun sitten aamulenkille, onneksi. Sitten seuraavaksi mun pitää kyllä lähteä juoksemaan bussille, koska sekin lähtee kohta puoliin. Vähän heräsin tänään myöhässä, niin nyt mulla on sitten vähän kiire taas. Joo, nyt mä sitten kävelenkin jo bussille. Mun bussi onkin vasta tästä aamusta jo myöhässä, niin saan nähdä ehenkö ajoissa koululle. Joo, eli nyt mitä mä saan ainakin tehtyä tälleen puolillalla, iltapäivällä, niin nyt mä oon lukenut matikkaa, sitten käyn syömässä nopein ja joo. Sitten kohta mä rupean lähteä salille, mut siellä mä en oo kyllä tänään kauaa, kun mulla on huomenna 8 aamu ja alkaa heti kivasti matikalla. No niin, kello onkin sitten vähän liikaa jo. Kello on tällä hetkellä 12. Nyt mun kyllä pitää mennä nukkuu sitten. En mä herään huomenna silleen edes semiajoissa. Mut joo. Öitä. Huomenna aamulla sitten taas nähdään.